lähtee bilettämään. Siinä oli Pokemoneja siinä asutusta. Ne kaatoo niinkin. Valita, jos sä laittaa sitä rankkulantaa. Ihan mikään. Ei tarvii. Tulee ihan hirveästi mieleen se Barbie-video. Tai sitten sen Putin on mun paras kaveri video. Niin. This is how we do it in Russia. Okei. Tää oli sit tää video ihan... Tää voi tulla tää just partimeikin. Oi, kiitos! Breakdanssia! Niin, mitä niin? Eikö se voisi olla semmonen kuin Breakdance-ryhmä. Niin. Näitä jos on räppäreitä, jotka osaa breikata tolle. Niin. Oli hauska. Oikeesti tästä videotyylistä tuli mieleen just Partymaker, Pikapartymaker. Niin. Niin, että siinä oli hirmu paljon samanlaisia tanssiliikkeitä ja se musiikin niinku perusrytmikin oli samanlainen. Sitten oli hauska, kun se oli mustavalkoinen. Siis tää biisi oli hyvä ja tää oli semmonen tanssittava ja semmonen, että se vei mukanaan silleen. Joo. Miellyttävä kuunnella. Mutta oli tosi... Se oli vaan semmonen mukaansa vetävä. Joo. Silleen, että jos osais tanssia, niin tanssis, mutta minun liikkeet herättää semmoisen... Joten ei. No ei kyllä mitään. 8,5. No mitä? 9 plus. Hyvä. Se veti minun arvosana 9. Yes. Bändin nimi on Siene. Niin. Joo. Siene. Ja